Miksi oppiminen on ihme? Oppiminen ei aina ole helppoa. Joskus oppiminen tuntuu aivan mahdottomalta sitä opiskelijalle että opettajalle. Kun se tapahtuu, se on lähes aivan näkymässä. Välähdys jossain neuroniverkostossa. Jokin uusi yhteys on muodostunut. Jotain peruuttamatonta on tapahtunut. Osat ovat loksahtaneet paikoille. Lopulta oppiminen tulee näkyväksi. Osaamisessa. Jos oppiminen olisi talo, miten se rakennetaan? Perustuksena on opiskelijan oma halu ja innostus oppia, motivaatio. Mistä innostus ja palava halu oppimiseen on tehty? Hyvä oppimismotivaatio syntyy aidosta kiinnostuksesta opittavaan asiaan, halusta edetä opinnoissa ja omassa elämässä, aiemmista positiivisista oppimiskokemuksista sekä itseluottamuksesta. Opiskelijan innostus on oppimisen energiaa. Se antaa voimaa sinnikkäälle työskentelylle, oppimisteoille, kokeilemiselle, lukemiselle, laskemiselle, piirtämiselle, kysymiselle, ihmettelemiselle, kirjoittamiselle. Oppimisteot on oppimisen talon seinä. Opiskelija voi oppia vain tekemällä ahkerasti oppimistyötä. Työskentely vie aikaa ja merkitsee vaivan näköä, mutta se kannattaa. Tukevien seinien varaan rakentuu veden pitävä oppimistulos. Mitä opettajalla on tekemistä tämän rakennushankkeen kanssa? Opettaja on arkkitehti, työnjohtaja ja rakennustarkastaja. Opettajalla on suunnitelma ja hän varmistaa ja huolehtii, että oppimisen talotyömaa etenee oikealla tavalla. Aluksi opettaja huolehtii siitä, että perustusasiat ovat kunnossa. Opiskelijan lähtötaso on oikea. Jos ei ole, opettajan täytyy tehdä toimenpiteitä. Onko motivaatio kohdallaan? Jos ei ole, opiskelijaa täytyy innostaa. Opettajan täytyy varmistaa, että opiskelijalla on oikea käsitys siitä, mitä aletaan tehdä. Opiskelijan täytyy allekirjoittaa suunnitelma. Tämä saattaa edellyttää myös suunnitelman pientä muuttamista yhdessä opiskelijan kanssa. Kun rakennustyöt alkavat, opettaja huolehtii, että opiskelijalla on mielekästä oppimista edistävää tekemistä koko ajan. Työaika pitää käyttää tehokkaasti rakennuspuuhin silloin, kun rakennuksella ollaan. Tekemistä pitää olla sopivasti. Ei liikaa eikä liian vähän. On tärkeää, että opiskelijan kunto säilyy hyvänä eikä tule ylikuormitusta. Opettajan täytyykin koko ajan seurata, onko kaikki kunnossa. Onko opiskelija työkykyinen? Edistyykö oppiminen? Pitääkö jotakin asiaa harjoitella enemmän? Mitä tahansa oppimista haittaavia ongelmia opiskelijalla on, niin opettajan pitää puuttua niihin heti. Todella tärkeää on antaa opiskelijalle jatkuvaa palautetta siitä, miten työ edistyy. Yhtä tärkeää huolehtia siitä, että ilmapiiri työmaalla säilyy innostuneena ja iloisena ja optimistisena. Kaikki nämä opettajan vastuulla olevat asiat ovat nimeltään opetustekoja. Opetusteot varmistavat sen, että opiskelija pystyy tekemään mielekkäitä oppimistekoja. Oppimistulos on opiskelijan itsensä tekemä. Opiskelijalle oppimisen talo rakennetaan. Miten nämä pedagoginen kolmio ja pedagoginen nuoli nyt liittyvät toisiinsa? Tällä tavoin.
Nyt on tosi kyseessä. Tämä ei ole harjoitus. Opetus alkaa 20 minuutin kuluttua. Opiskelijat täytyy saada oppimaan. Nyt varmistetaan, että ymmärrämme opetustilanteen vaatimukset. Onko pedagoginen nuoli toimintakunnossa? Opetusteot on suunniteltu. Opetusteosta seuraa oppimistekoja. Tavoite on kohdistettu oppimistulokseen. Onko pedagoginen kolmio kaikille selvä? Opiskelijan lähtötaso tarkistetaan ja otetaan huomioon. Opiskelijalle on laadittu oppijakeskeisiä mielekkäitä tehtäviä ja opiskelijat ovat aktiivisia. Opiskelijan edistymistä seurataan koko ajan ja annetaan palautetta. Olemme valmiita opettamaan. Thank you.